Nyt on leikelty tätä näin. Mennään tota heftaamaan. Heftaamaan tosta noin perä ja tossa. Ja Speden kuljetuspalvelu toimii kyllä laadukkaasti. Ei ollut valo ihan suorassa. Laitetaan se suoraan ja sitten sovitellaan katetta heftattavaksi siihen. Miltä se nyt näyttää? Joo, nyt se on suorassa. No niin, se on nyt heftattu kiinni. Nyt lähdetään tekemään tuohon. Se meni urkki. Tuohon alaisesti. 2 vai 3 tuntia. Tämä meni ehkä 15 minuuttia. Perään tämä meni monta tuntia taas sipistelessä. Aivan turhaa. Ei ole aivan helppoa saada tätä tähän symmetrisesti. Tai niin symmetrisesti, kuin se nyt ylipäätään aivan on tehty. Jo palapuolta tekemään. Joo. Tämä on melkein valmis. Melkein. Yksi on jo valmis ja toinen tulee aivan identtinen. Käykö? Käy. Taas käy. Elikkä ei muuta kuin tästä noin. Väärin päin. Ainut hieno. Oh, kauniita muotoja. Tuosta me lähdetään heftäilemään tota kohta kasaan. Katso. Ei ohi mennessä vahingossa. Tuommoisen kirvi. Noni. Saa puutkin pilkottua sille. Oh, kyllä. Kato. Opitaanko virheistä? Joo. Putsataan rasvat pois, niin tarttuu vähän paremmin toi mikkiliima. Aivan, äsken unohtui sekin. Meillä on niin jumalaton kiire aina ton Speden kanssa. Tämä on pakko saada deadline mennessä valmiiksi. Joo, se niin lähestyy koko ajan, joka hetki. Nytkin se on lähempänä kuin äsken. Kyllä. Mikä se, eikö se ole se kesäkuu? Mm. Onko se päivämäärä jo niin kuin ok? Eli en minä muista. Eli Helsinki Bike Show. Se on joskus sinne milloin se on kesä? Tulevaisuudessa. Päivämäärä on kyllä julkaistu, mutta eihän mä sitten nyt tähän ulkoon muista. Ootas nyt. Ota. No niin, siinä. On purkilta lähti näkö. Siitä. Nyt näyttää hyvää. Tässä voisi joskus seivata. Joo. Ai saatana. Ai pyrkyle. Kollariin tuli nyt reikä. Tuolla nyt itse asiassa haalareita. Haluatko sellaiset päälle? Millä mä nyt liikun? Kun mä mietin, että no. Se oli just hyvin äsken. Sitten se menit vetää kätes pois. Menin vetää. Kato nyt mun uudet asennushousut. Se meni läpi asti. Oh. Jalasta. Kiva. Sä maksat nää. Otetaan tohon takaosaan niin viimeinen pala. Pistetään tosta noin. Tosta noin, kuulkaas. Tonne noin. Oho. Alkaa näyttää aika kivalta puikulalta. Joo. Pitäisikö meidän nauttia puikula leipää tämän kunniaksi? Puikula voisi painaa tosta noin nyt. Samalle, joo just noin. Oh. Melkein tieteellisen tarkka. Thank you.
olis meillä urkki vähän kevyemmätkin sakset tähän hommaan pahvin leikkaamiseen. Joo, mutta mä harjoittelen käytä. Kohta mennään sitten tuota raudan kimppuun taas. Siinä kyllä annetaan ymmärtää. No niin, siinähän sitä syntyy kivasti. Mm. Se on hyvä piirtämä. Oo, mä aina... Mä oon aina noudatellut rajoja elämässä. Sillähän sä tiedät, kato valtion päämiehet, niin ei ne voi sekoilla ihan miten vaan. Paitsi Venäjällä. Siitähän sulla on kokemusta. Oo, mites kun tää meidän kirves hajoo nytten? Niin... No nyt... Noita kirveen väärinkäyttöä on tässä viime aikoina ollut tuolla. Siitä voi tulla vaan ongelmia poliisin ja portsareiden kanssa, jos rupeaa kirveen kanssa heilumaan. Joo, näin on. Tuhotaan tää kirves. Tuhotaan kirves. Joo, tästä tulee nuolipyssi. Kyllä. Tiedätkö mitä, Spede? Mitä urkki? Urkki on ihmisleikkuri. Mua on pyydetty Atrialle töihin. Uskot sä ton jutun? Häh? Teetkö tavallisista makeista prinssinakkeja? Niitäkin, kyllä, kyllä. Sitten mua pyydettiin Hollywoodin, no meinas toi saksikäsi Edwardin kuvata taas uudestaan. Niin joo. Mä olisin niinku stunttina siis. Saksikäsi kakkonen. Joo. Järeimmät saksit. Oho. Mikäs siellä narahti? Mikäs urkilla narahti? Rohna. Ettei mullekin olisi tullut se sama tauti kuin sulle vanhemmin. Mitä sä? Sä äsken puhuit just silleen, että meidän pitäisi karsia tätä pieruhuumoria näistä meidän videoista, mutta mun mielestä niin urkimieri sitten niitä sitä pitäisi lisätä. No en mä tiedä. Se on kyllä kansainvälistä huumoria se. Joka vetoaa jokaiseen alle 13 vuotta. Niin me ollaan kohta Mopo-foorumilla niin kaikkein suosituin kanava. No ei muuta kuin asiaa. Nyt pistetään tuosta vauhdilla toi loppuun ja ei muuta kuin hitsit laulamaan. Niin... Kyllä asialinjalla nyt tästä on, lähtien pysytään. On kyllä, koska mehän ollaan ihan aikuisia ihmisiä eikä mitään päiväkodin kakaroita. Näin on. Sitä ei kyllä uskois millään. Katos. Nopeusennätys. Ja siitä. Oi. En mä tuhonnutkaan tätä kirvestä, kato. Tästä tuli tommonen niin kuin ripsejä, kato saa nää. Tiedätkö niitä? Joo. No, keittiö. Mulla on yksi kaveri, mikä on kova tekee ripsejä. Kato, Surkki. Mähän on kuuluisa viihdetaiteilija, mutta moikaan ei tiedä, että mä oon myöskin tilataideteos. Ai kuvataiteilija. Tilataiteilija ja kuvataiteilija ja kaiken maailman taiteilija. Nyt mä tein tämmösen hienon veistoksen, katso. Mä teen toista. Eikö mennyt kerralla putkeen? Ja kato nyt taas. Lisää kierrät. Ei kun nää, niin hienoa kuin nää meni epäkuntoon nää saksit taas. No perti. Tai siis harmin paikka. Kato. Nyt lähti menee hanurilleen taas. Ei helkä, kyllä sulla on taas nää välineet. Katos Pede, kuule. Vähän on kierrossa tuossa vielä. Se on kuin tekijänsä. Kuvaappas kuule tuolta alhaalta ylöspäin kuule, kun tää käy niinku just. Tuohon noin. Hyvin sopii. Räjitään kuule se kiinni siihen ja sitten me, kun ollaan saatu räittyä kiinni silleen, ettei se vetelehdi enää hitsatessa paljonkaan, niin otetaan nuo hetkit pois ja otetaan perä niin sanotusti syliin. Ja ja sitten lähdetään nauhahiomakoneella niin veitteleen kuule tuota perää maalauskuntoon ja katsotaan sitten, että vetäänkö tuohon vielä niin pellistä semmoset niin sanotut siipaleet. Jos sulla on noin haalarit, mistä mä olin hihatkin, niin olisi voinut kokeilla niitä. Niin. Otetaan nyt. Joo, mä lauta taas lentää sipuna.
taas lenti johonkin. Taas haisee paan karvat. Se on hyvä puoli, että jos tippuu päähän, niin silloin ei haise paan karvat. Ei ne. Onko Nordic 25? Joo, suoraan Norja. Tervonen Market. Ohimennen tein tosta noin myös nuo sivukappaleet. Nää, toi räkästään tohon kohtaan. Kato, sehän räkästiin, sehän istuu hienosti. Kyllä kirraa tosta noin sitten, jos sen tuota ylhäältä vetäisi. Ei kirraa, anna mennä. Sun housut syttyy. Elikkä toinen puoli on ok, vetään tää tohon noin. Sen takia, minkä takia tää nousee tälleen näin, niin ei pystynyt vetää suorana, koska se olisi jäänyt täältä alaspäin, kun näitä on nyt joku törppö taivutellut näin. Mutta heptataan toi kiinni tohon noin, niin... Putsasitko rosvot? En muuten putsanut. Kannattaisiko putsata? Tää vittu tytyy. On se jännä. No niin, heti alkaa. Kivemmin palaa, kun laittaa tuon maadotuksen tolleen kunnolla. Joo, kyllä. Nyt me otetaan noin heftit pois. Ja täten meillä on irtonainen perse niin sanotusti. Otapas penkki pois. Kukku. Kyllä. Tehdäänkö vielä niin toi perän kiinnityssysteemi tohon tai penkin vai mikä tehdään? Tässä vaiheessa olisi varmaan järkevää tehdä perän kiinnikkeet, niin sen saa sitten samaan paikkaan takaisin. Aivan, eli me ei heftotakaan niitä enää tolleen hienosti kiinni. Noinkohan lähtee vetämällä sieltä pois. Eikö lähde? Arvihana. Anna mennä vaan. Eikö se kirraa tosta noin? Levitän. Anna mennä vaan. Pitäisikö ottaa valo ensin? Eikä karvi, anna me. Minun video tästä tulee. Kato. Onko rikki jo? Ei jo. Luulin, että oli halka. Esittelepäs kuule nyt Kato, vähän niinku, saisko tätä sun päähän? Varo, on muuten aika terävä tommonen noin. Onko tämä? Oo. Tiedätkö sen sarjan, se Vikingit? Niin sä voisit päästä siihen kyllä. Nää on vaan niinku semmoset letit.